Risto Pohjanpalo, olet tällä hetkellä sananmukaisesti isiesi tai esi-isiesi mailla. Missä me ollaan tällä hetkellä? Tämä on Veljekset Friis osakeyhtiön entinen Valimo, paikka, jossa 50-luvun lopulle asti tehtiin erinäköisiä valutöitä. Valettiin muun muassa Kokkolan kirkon kellot. Kuulut kuuluisaa Friisin sukua, joka muutti tuossa viime vuosituhannen alussa vuonna 1906 nimensä Pohjanpaloksi. Mikä tämä Friisin suku on ja millä tavalla se riittyy Kokkolaan ja taitaa jonkun verran liittyä Kalajokeen? Liittyy Kalajokeen sillä tavalla, että se sukuhaara, jota minä edustan, polveutuu Kalajoen lukkarista Juhan Friisistä, joka myös muutti nimensä Pohjanpaloksi aikanaan. Hänen poikansa, kaksi poikaansa, perusti tämän Veljekset Friis-osakeyhtiön, siirsi sen tänne Kokkolaan sen vuoksi, että täällä oli lähellä meri ja täällä oli rautatieyhteydet. Ja sitten kolmas poika, Matti, eli nämä alkuperäiset perustajat olivat Juhani ja Tuomas, ja sitten kolmas veli Matti tuli vielä myöhemmin mukaan. Ja tänne he perustivat konepajan, Valimon köysitehtaan, perustivat sitten Kokkolaan kouluja, olivat mukana kaikissa hankkeissa oikeastaan, mitä täällä tähän paikalliseen kulttuurielämään ja kehitykseen kuului. Eli merkittävä osa kokkolalaista yrityshistoriaa ja teollisuushistoriaa. Kyllä, ja he kouluttivat myös metallimiehiä, ja voisi sanoa, että oikeastaan tämä koko Keski-Pohjanmaan metalliteollisuus hyvin pitkälle saa kiittää näitä veljeksiä siitä omasta olemassaolostaan ja taidoistaan, jotka täällä on kehittyneet myöhemminkin. Kokkolan poikana lähdit sitten 70-luvun puolessa välissä Helsinkiin Yleisradion palvelukseen, teit siellä pitkää uraa ja sitten sen jälkeen vielä kaupallisen radion puolella. Millä mielellä nyt eläköidyttyäsi katselet mediamaailmaa? No, kyllähän kehitys on ollut hurjaa ja tietyllä lailla tekninen kehitys on muuttanut tätä koko median ja journalismin olemusta. Ja osittain seuraan sitä huolestuneena, mutta osittain myös sillä tavalla iloisena, että nykyiset journalistipolvet ovat entistä paremmin koulutettuja, osaavat käyttää teknisiä välineitä tätä uutta mediaa erittäin taitavasti. Ja sillä tavalla kyllä mä luotan siihen, että niin kuin kaiken tämän hälinnän ja vaihtoehtomedian keskellä niin tämä oikea journalismi ja oikeat mediat vielä pitävät pintansa.